Tiedätkö, hyvät käytöstavat ei maksa yhtään mitään. Ei, se mä oon ihan samaa mieltä. Sä oot häpeäksi täällä yhteiskunnassa. Sä oot häpeäksi koko ihmiskunnalle. Voi joo, voi. Mutta jos opit tällainen, tiedätkö, käytöstavat, niin se sen kummempaa. Minä tarvitsin kättä täällä. En mä voi sulle kätellä siihen, kun sä olet äsken niin epäasiallinen. Haistatit. Väitit, että mä oon rasisti. Sä oot itse rasisti. Sä oot hävytön. Mene töihin. Ensinnäkin, sinä käytät rasistin-sanaa, minä olen halunnut. Sinä haukut tuolla rasistiksi. Se on hävytöntä. Sulla ei mitään kunnioitusta. Muuta pois Suomesta. Sä oot sellainen häpeä pilkku tälle maalle. Sulla ei mitään kunnioitusta. Opettele kunnioitusta suomalaisia kohtaan ennen kaikkea. Kato. Sulla hässäkä käy. Oi ei, kattokaa nyt. Voi sentää. Voi, kun ihan kaatukin vielä. Hyvä, saatiin videolle, että pikkupoika tulee häiriköimään tänne ja kaatuu sitten vielä. Onko tässä meillä joku, kuka tässä on yllyttämässä näitä pikkupoikia laittomaa toimintaa? Tää on väkivaltainen tää äijä, tää on rasisti. Tää on rasisti väkivaltainen tyyppi, tulee yllyttämään tänne, että saadaan vielä videolle. Kuule mä luulen, että sä et tykkää tulla, kun meidän nuorisolta on paikalla, hei poitsu. Kannattaako tulkaas uudelleen, hei, kun meidän nuorisolta on paikalla? Minkää nyt ihan oikein? Niin. Katos vaan, tää on oikein rohkea pointsi, uskaltaa tulla lähelle. Joo. No niin. Pitäisikö vai Marko Devi? Ei pelkää. Näin. Onks meinaa suomalainen? Hei, onko sulla järjestelmiä? Joo. Mitä se teki toi valkopaikainen yllyttänyt pikkupoikia koko ajan? Se on väkivaltainen. Se on tosi arvaamaton väkivaltainen roisto. Joo, nää tulee kukaan häiriköimään tänään. Ei mitään kunnioitusta. Ei minkäänlaista Se kunnioitusta. on yrittää yllyttää noita pikkupoikia häiriköimään. Kuka vaan lähemmä, hei, oikeesti meidän pitää poistua täältä alueelta. Soita kytät tähän, tää kohtaisi tapahtuu ja oikeesti pahoja jälkiä. No, oikeesti miksi sä haluat tulla häiriköimään tänne näin? Tuu viettää aikaa vähän Suomi-maina. Eikö sä et saa tulla Suomi-maina? Se on se pointti, sun pitää mennä pois täältä. Me ollaan pyydetty monta kertaa tuon poistumaan. Sä et saa tulla Todellakin mä tuun Suomi-maina. Ei, sä et saa tulla Suomi-mainalle. Ja tää vanhempi mies tässä niin koko ajan yllyttää näitä nuoria poikia. Ymmärrätkö, mitä vakava asia tää on? Minä yritän rauhoittaa näitä nuoria miehiä. No pyydä häntä poistumaan. Pyydä häntä poistumaan. Niin sä et pyydä nyt poistumaan, sä yllytät. Tämä on se. Kyllä, hän tulee täällä koko ajan hengailemaan ja syyttelee meitä. Tämähän on mielenkiintoista. Kyllä. Silloin poliisin rajapyykki olisi siellä näkyvissä, jos poliisi olisi myöntänyt teille tämän alueen. Eli tää on ihan turhaa häiriköintiä täällä. Sä täällä häiriköit. Oletteko Sä haukut huomanneet? täällä ihmisiä, solvaat, oot väkivaltainen, oot arvaamaton, oot häpeäksi Suomelle. Ja yllätät pikkupoikia rikkomaan lakia koko ajan. Niin. Nimenomaan ei saa tulla. Sulle minkäänlaista kunnioitusta. Pyydetty monta kertaa poistumaan. Ei tulla tää herjäämään sille, että he haluaa Suomi-maina. Oletteko huomanneet tämän eron näiden alueiden välillä? Tuossa tällä puolella Siellä on matuja, siellä on laittomia, täällä on laillisia, tää on laillinen suomalainen leiri. Sä tulet tänne räyhäämään, osoita kunnioitusta. Katso ne vanha puljukka, mikä tulee tänne räyhäämään. Haukutat ne rasittiset ja kaikkea muuta täällä tänään. Ei ole minkäänlaista kunnioitusta. Näin olen Voisitko sä poistua millään sanalla kanssa? haukkunut. Voisitko sä Kyllä haukuit äsken. Sä oot täällä haukkunut.